Moi, Anonto Ikkala. Syntynyt 81 ja asun Espoossa. Mulla on näyttelemistyöstä kokemusta lähinnä vuodesta 2016 lähtien. Kymmenissä kaikenkokoisissa rooleissa, TV-sarjoissa, leffoissa ja mainoksissa. Ja tietysti harrastelijaprojekteja ja monenlaisia kursseja on tullut käytyä. Mun roolit on usein ollut sellaisia aika koomisia, karikoituja ja fyysisesti heitäntyjä. Mut siis se liittyy mun parkour-taustaan. Mä oon vuodesta 2005 lähtien ohjannut sitä ja toiminut taidemallina myös. Mutta kyllä varmaan semmonen herkempikin ilmaisu pitäisi onnistua.